parallaan taas kaikki TCP täällä, ja tämä on Mitä jos. Tällä kertaa tutkaillaan veikkausliikkeellä siltä kantilta, että jos missään joukkueessa ei pelin alussa olisi yhtään pelaajaa. Lähdetään tästä simuloimaan. Ollaan joulukuussa 2016 ja siitä eteenpäin. Mä luulen, että simuloidaan ensin sinne tammikuun loppupuolelle. Katsotaan, kun ollaan Suomen liigakappia pelailtu ja näin, että mikä siellä on, muuttuuko hierarkia sarjan sisällä vai onko vahvat vahvoja edelleen. Mutta tähän alkuun ensin pahoittelut, että eilen maanantaina ei ollut videota ja tämä tiistain video on pikkasen myöhässä. Työkiireet painaa päälle ja viime viikonloppu oli kiireistä aikaa, niin ei kerennyt silloinkaan rästi tai tehdä jemmaa videoita, mutta tällä viikolla lupaan sen, että tulee ihan yhtä monta videoa kuin viikolla normaalisti. Viitenä päivänä viikossa on tullut videot, mutta nyt kun maanantai jää pois, niin jonain päivänä tulee sitten ekstra video. Varmaan pääsääntöisesti tätä Mitä jos -sarjaa ja sitten City Skylinesia tällä viikolla, ensi viikosta lähtien ehkä siellä jotain uuttakin on, kun mä saan vaan päätettyä, että mitä ruvetaan tekemään. Ideoita saa aina jättää videon kommenttikenttään ja painaa peukkua, jos tykkää siitä videosta. Mutta lähdetään simuloimaan eteenpäin. Tai itse asiassa ennen kuin simuloidaan yhtään mihinkään, mennään katsomaan Veikkausliigan tilanne. Täällä on ihan normaali juttu. Mitään muita muutoksia en ole tehnyt. Mä oon poistanut joka joukkueesta pelaajat. HJK ja oliko Marienhaminan osalta vielä niinkin, että siellä on niitä HJK:lla on klubi 04 esimerkiksi. Ja syy miksi ne patronen täällä varakapteenina, koska uusia ei ole valittu. Managerit pysyy ihan normaalisti ja joukkueet muuten, mutta kuten huomaatte, harmaata näyttää. Sitten jos mennään tälleen näitä joukkueita, niin kaikissa joukkueissa on harmaat pelaajat vaan, ei yhtään pelaajaa. Mä en ole itse simuloinut tätä ollenkaan millään tavalla. Mä en tiedä, miten tässä tulee käymään, tuleeko sinne uusia pelaajia joukkueeseen ja miten se menee. Mutta lähdetään katsomaan, lähdetään simuloimaan sinne tammikuun loppuun. Palataan sitten asialle ja katsotaan, missä jamassa Veikkausliigan joukkueet on ja mitkä joukkueet siellä niin kuin nousee sitten pinnalle. No niin, tervetuloa takaisin. Ja kuten huomaatte tästä homescreeniltä, niin on pelaajasiirtoja tai pelaajasainauksia on Veikkausliigan osalta tapahtunut, joten mennään ihan sinne Veikkausliigan pääikkunaan. Täältä näkyy varmaan siirrot ihan kaikkinensa. Itse asiassa me voidaan aloittaa sillä, että onks täällä Suomen kappia. Tää on Suomen kapin nimellä, vaikka se on liigakap. Niin Haka näyttää olevan HJK, kaksi matsia pelannut, on yhden pisteen saavuttanut siellä. Kokkola Kufu menee siellä. Rops, Jaro, Ilves, Veikkausliigajoukkoista ei näköjään pärjää tällä hetkellä. Inter, JJK Lahti myöskin aika heikoissa kantamissa. Haka pelaa mun mielestä ykkösessä tällä hetkellä. TPS on ainut vissiin Veikkausliigajoukkoista tällä hetkellä. Kupsi on hävinnyt molemmat matsit. SJK, VPS, HIFKi kans, niin ainakin nyt näin alkuun näyttää siltä, että ei siellä niin kuin hirveästi juhlita Veikkausliigan osalta. Sitten jos lähdetään katsoa, mennään tänne Veikkausliigaan, lähdetään katsoa joukkueelta, mitä siirtoja on tehty. Ilveksellä esimerkiksi kolme pelaajaa vaan tullut. Matej Saradecki, Santeri Hostikka ja Jere Pyhäranta. Pyhäranta on maalivahti. Sen varaan on ihan hyvä rakentaa Veikkausliigaa, pärjää. Radecki keskikenttäpelaaja, aika kovaakin keskikenttäpelaaja mun mittapuulla, pärjää ihan hyvä. Ja Hostikka pakki, Santeri Hostikka laituri pelaaja. Niillä kolmella on Ilves aloittanut vasta tammikuun puolen välin jälkeen ja loppupuolella, eli ei nyt hirveitä intoilua Ilveksellä ole ollut siirtoihin tehdä. Lahdella on, no Lahti on sitten pystynyt jo, niillä on näköjään ollut siellä joku Burhan Sadikki joukkueessa, jossain varmaan noista B-joukkueista tai jostain tuolta alempaa, joku
parentseura, kakkosjoukkue, niin sieltä on lähtenyt ilmaisella. Mutta kaksi pelaajaa vaan. Aatu Laatikainen ja Sebastian Dahlströmi ilmassiirtoja totta kai. Dahlströmi varsinkin kova maajoukkuessakin. Mun mielestä nytten, vai onko pelannut maajoukkuessa? Ei ainakaan ole niin ennen pelin alkua niin pelannut. Mitä mä muistelin, sitten joskus on ollut maajoukkueen ringissä. Mutta HJK:sta lähtöisin, klubi HJK sieltä. Kovaa keskikenttäpelaaja veikkausliigatasoa. Aatu Laatikainen, KuPSin junnuja, siirtyi nyt Lahteen. Hyvä keskikenttäpelaaja, mutta aika vähän on Lahtikin sainannut. Ja Helsingfors IFK on sitten pistänyt enemmän taas niinku pihalle pelaajia. Siellä on kans vissiin jäänyt jotain tuonne alempiin joukkueisiin. Koska kun ei voi tietää kaikkia tai niinku kasvattiseuraa ja sun muita näitä joukkueilta, niin en kaikista ihan löytänyt välttämättä kaikkia pelaajia. Mutta nämä on vaan sainannut yhden pelaajan. Teemu Peninkangas, laita puolusta ja siitä on lähdetty liikenteeseen. Vasta 28. tammikuuta on tehty tämä sainaus. Joten aika paljon on HIFK:lläkin vielä hommaa tehtävänä ennen kuin siellä on veikkausliigajoukkue edes kasassa. HJK on sitten pistänyt tuulemaan. Kim Raimi, Timi Lahti tuli takaisin. Mikä tämä Raimi on? HIFK:stä PK Vantaa. HIFK kasvatti Kim Raimi, toppari. Timi Lahti tuli takaisin HJK Vepsun vuoden jälkeen ilmassiirrolla. Juha Hakola HJK on KuPSista, mutta on kumminkin HJK omia kasvatteja. Ja Tuure Siira siirtyy Ilveksestä AC Oulu suunnalta. Tuomas Karjanlahti on Hakan maalivahti, SJK Närpeskraftin kasvatti maaliin sinne. Ja Otto-Pekka Jurvainen laitapakiksi HIFK:stä, eli naapuriseurasta. Puju Helsinki, HJK Helsinki siltä akselilta, eli sieltä niin kuin kumminkin omia poikia takaisin. Puolustuksen kautta lähdetään rakentaa siellä HJK-joukkoja ja selkeästi ollut aktiivinen heti, no tammikuun loppupuolella nekin on noita sainauksia vasta tehnyt. Mä en muista miten siirtoikkuna aukeaa Veikkausliigan osalta, mutta kumminkin 6 pelaajaa jo siellä hyvällä mallilla on. Mariehamina on sitten taas näitä jotain huonompia kavereita laittanut pihalle. Häggblom on tullut joukkueeseen Jarosta Pietarsaaresta. Pietarsaaren oma hyökkääjä poika. Nyt siirtyy sitten Mariehaminaan Forsman Kemi Kingsistä, TPS Rops Tovesta, Pori Jatsissa pelannut myöskin, kokenut maalivahti, ja Akiri, puolustava keskikenttämies Ilveksestä, Man Cityn kasvatti muuten, TPS:ssä myöskin pelannut. Eli 3 sainauksella Mariehamina lähtee. Kuten myös Inter Turku, siellä on kova hyökkääjä ja vahvistus Pekka Sihvolan muodossa tullut joukkueeseen. Viime kaudella HIFK:ssä sitä ennen MyPa, Haka ja Lahti. Walter Moore tulee Jarosta laitapuolustajan paikalle. Ja Moro Al-Hassan sitten Inter Turusta. Ei kun itse asiassa Karase. Eli tää nyt ei ole, Cessnan kasvatti, tai Cessnassa aloittanut uransa, tää ei ole Suomessa pelannutkaan, eli ihan perus ulkomaalaissiirto, puolustava keskikenttämies. Sitten jos mennään eteenpäin, JJK on ollut ahkera, 6 kaveria, Köse tullut, Lahti Akatemiasta Ilveksessä sitä ennen, Jarkko Juutti Ilveksestä myöskin laitapelaaja sinne, Arttu Seppälä, Sudet, Pekka, KTP ja KTP, SJK, eli siellä on kokemusta myöskin liigasta laitapelaaja. Calm O'Neill, maalivahti, Espasta, mielenkiintoinen sainaus. Coolström, tää oli mun mielestä jo Jaro Norvalla Vöyristä, nyt JJK vahvuuteen ja Ojanperä. Topparin paikalle Tepsi kasvatti, 20 lupaus.
JJK on myöskin ollut ahkera. Kemi Kingsi kaksi pelaajaa, Erik Hildén, Vepsusta maalivahti ja Kevin Pert, puolustava keskikenttämies Jarosta. Ei vielä isoja siirtoja. Kupsi on vaan saanut yhden pelaajan, Alexander Akbar joukkueeseen, hyökkääjä, pelaaja Knistanista joukkueeseen. Ropsilla 5 pelaajaa, Rasmus Kautto, Kapa Helsinki, Futura Honka, laitapuolustaja. Jere Koponen maaliin, mistä tää tulee, Inter Turku, Akselilta Kangaskolkka, hyökkääjä, vaarallinen Veikkausliigan maalitykki, Marienhamina, sitä ennen Herakles ja Södrassa Ruotsissa, Marienhaminassa sitä ennen 20 liigamaalia. Chetvet Kela tulee HIFKistä, sitä ennen Lahdessa vuosia Puolassa myös käynyt pelaamassa keskikenttäpelaaja ja Jani Tanska topparin paikalle Ilves Lahti, siinä ne viimeisimmät joukkueet, on Mypa kasvatti. Sitten jos mennään SJK 5 pelaajaa, Mika Mäkitalo, keskikenttäpelaaja Inter Turusta, turkulaiskasvatti nyt Seinäjoelle. Ville Saksman topparin paikalle, tai puolustava keskikenttä, laitapuolustaja, Kupsi, Ropsi, Mypa, sieltä Ylivieskan suunnalta. Benno Hanslian, laitalinkki kautta laitapakki JJK:sta, ja Atte Otronen maalivahti. Eli joka joukkue on kumminkin aika useasti sen maalivahin sinne ottanut. VPS ei ole vielä saanut yhtään pelaajaa joukkueeseensa, ainoastaan on lähtenyt noita kavereita, mitä on siellä joissa alemmissa joukkueissa ollut. Ja siinäpä ne sitten olikin. Eli aika vähän on kumminkin vielä joukkueet vahvistanut joukkuettaan. Ja onkin mielenkiintoista nähdä, että kun sarjakaus alkaa muutaman kuukauden kuluttua. Itse asiassa voidaan katsotaan par rules. Mennään tänne näin. Milloin alkaa? 8.4. Eli me palataan 8.4. sitten asialle. Me katsotaan lopulliset siirrot siinä vaiheessa, miten niitä on vielä tehty. Ja sen jälkeen simuloidaan kaus läpi, katsotaan mikä on tilanne. Ja lähdetään siitä, pistetään siihen ensimmäinen jakso pakettiin ja sitten seuraavassa jaksossa taas toinen osa. Tehdään pari osasia näistä yleensäkin. Mutta nyt simuloidaan tuonne 8.4. ja katsotaan minkälaisia siirtoja siellä on sitten loppuviimein joukkueet tehnyt ja onko siellä joukkueet kasassa, mistä lähtökohdista lähdetään Veikkausliigakauteen. No niin, tervetuloa takaisin. Nyt on käsillä se avauspäivä, Kemi Kings HIFK Marienhamina ensimmäisenä otteluna, mutta käydäänpä katsoa season previewsta, miltä se näyttää tällä hetkellä. HJK on suosikki, SJK, Kups, Inter, Rops, Marienhamina, Ilves, Lahti, Kemi, JJK, HIFK ja VPS. Ei vissiin hirveesti oo muuttunut nää. Ei tullut kattoneeksi silloin ennen kuin aloitettiin tää, että mikä on minkälainen on season preview. Mutta kuten huomaatte, on täällä aika paljon siirtoja tehty. No ei mitenkään, tai noin key playersi, täällä on siirtoja. Aika paljon on siirtoja tehty. Mennään katsomaan vielä joukkueet pikaisesti läpi, minkälaiset siirrot on, ja lähdetään siitä sitten simuloimaan kauden loppuun. Ei käytetä tähän nyt hirveästi aikaa. Okei, Ilves on siis tehnyt. Edellisellä kerralla oli 3. Mä nyt en rupea näitä pelaajia käymään läpi. Voitte pyytää tuonne kommenttikenttään alle, jos joku pelaaja ihmetyttää, mietityttää, niin et voinko näyttää. Siellä on Tomi Petreskoa, Strandvalia, Fofanaa, Hukka, Cameron Roget, George Stanko. Toi kuulostaa uudelta kaverilta. Oulusta tulee. Ase Oulusta. Mutta niin kun joukkueellinen, Kaponen joukkue näyttää oleva Ilveksellä kasassa. Jos katsotaan, niin 2 maalivahtia, puolustajia aika vähän, keskikenttäpelaajia ruhtinaallisesti ja muutama hyökkääjä, ja siitä on Ilves kasattu. Lahti myöskin
hyvin sinne tullut lisää pelaajia, silti aika kaponen. Zenitistä pari kaveria lainalla, Krugorov tai joku vastaava, ja Krabhukin hyökkääjä pelaaja näyttää aika hyvältä veikkausliigatasolle. Sitten mennään katsomaan, niin kaksi maalivahtia, hyvä määrä puolustajia. Näillä on jotenkin fiksusti rakennettu joukko ja näyttää sitä siltä, että joka pelipaikalle löytyy joku kaveri. Ja hän selkeästi ovat pelanneetkin Suomen kapissa jo näillä pelaajilla. HIFKillä pikkasen kaponen toi rinki näyttää siltä. Joo, puolustuspäähän varsinkin on noita harmaita pelaajia vielä. Tonne ei ihan joka paikalle ole HIFKillä pelaajaa vielä tässä vaiheessa. HJK näyttää ihan selkeästi vahvalta joukkueelta. Täällä on käytetty jopa rahaa. Laivuo tullut Hongasta. Valmir Seferi tullut Kauniaisista. Kinnunen Tepsistä. Herkuleksestä Karjalainen. Kauniaisista toinenkin pelaaja. Ja Musa Porista pelaaja. Jos katsotaan tälleen rinkiä, niin kaksi maalivahtia, hyvä määrä puolustajia. Keskikenttää hyökkääviä laitapelaajia. Ja no, hyökkäjätilanne on varmaan se, mikä voi olla aika lailla semmoinen kysymysmerkki HJK:lla tänä vuonna. Mutta varmaan jos katsotaan joukkueet läpi, niin on niitä vahvimpia joukkueita. Mariehamnina on mennyt aika 50-50, täällä on monta pelaajaa lähtenyt. Eli siellä on selkeästi sitä ollut joku kakkosjoukkue tai vastaava, mistä noita siirtoja sitten on tullut, kun ne on siirtynyt ensin tänne HIFKin joukkueeseen, koska niillä ei ollut pelaajia. Ja ne on sitten taas siirretty pois sieltä uusien pelaajien tieltä. Mutta aika kaposelta näyttää tämä Mariehamnin joukkue. Kaksi maalivahtia, muutama puolustaja. Daniel O'Shaughnessy on varmaan tunnetuin noista pelaajista. Urho Nissilä Kupsista täällä, mulle tuttu nimi. Otaru myöskin. Mutta muutama pelaajaa kaipaisi varmaan tämä joukkuekin vielä. Inter. Mitä Inter on tehnyt? Ei yhtään mitään. Tomi Maanojanne on saanut maaliin. Pekka Sihvola hyökkäyksen, mutta niillä ne ei tule kyllä pärjäämään. Mä melkein sanoisin, että Inter on tähän mennessä näistä joukkueista heikoin selkeästi. Jos mennään katsomaan, niin aika lailla harmailla pelaajilla ne vielä menee. Eli Inter ei tule ne ensimmäisellä kaudella ainakaan pärjäämään, jos ei enempää siirtoja saa aikaiseksi. JJK sama homma. Aika kaposella menee. Kolme pelaajaa vaan tullut niiden aikaisempien lisäksi. Aika paljon harmailla pelaajilla menee myös JJK. Eli ei näytä hyvältä tilanne JJK:n osaltakaan. Kemi sama homma. Neljällä pelaajalla ei pitkälle pötkitä. Yhtään uutta pelaajaa ei ole tullut. No helmikuun alussa Kevari viimeisimpänä. Kupsi vähän samaa. Siellä oli yksi pelaaja tullut silloin. Nyt on sentään muutama. Jarkko Hurme sieltä popsahtaa esille. Mikko Hauhia ehkä toisena, mutta aika kaposella ringillä myös Kupsi operoi tällä hetkellä vielä. Ropsi ei kyllä yhtään sen parempi. Erfan Senelinne on saanut sinne kumminkin. Noitten muutaman muun hyvän lisäksi, eli siellä on runkoa kasaamassa Ropsi kumminkin, mutta ei näillä pelaajilla, niin ei kyllä kauan pärjätä tässä sarjassa. SJK yllättävänkin hyvin, jopa käytetty vähän rahaa. Petteri Jokihaara, Jaakko Rantanen tullut rahalla. Pantanga kuulostaa mielenkiintoiselta nigerialaiselta, norsulurannikkalaiselta, puolustava keskikenttämies. Muller tulee KTP:stä näköjään, brassipelaaja. Näillä on selkeästi joukkue aika pitkälle kasassa. Kaksi maalivahtia, hyvä määrä pakkeja, aika paljonkin puolustajia. Hyökkäys on sitten varmaan se ongelma SJK:lla, että kuka on se maalintekijä tässä joukkueessa. VPS, täällä varmaan sama homma kuin mitä tuolla IFK Mariehamnilla, että on ollut sitten joku kakkosjoukkue, mistä pelaajat on siirtynyt tämän Vepsuun ja sitten niitä siirrellään pois, koska on saatu uusia pelaajia. Mutta aika kaponen on tämäkin joukkue. Niilo Hautalasta on 1 000 euroa maksettu, saatu joukkueeseen, mutta no, en tiedä. Kolme maalivahtia, kolme topparia, parit laitapakit.
Keskikenttämiehiä, no joo, kyllä ne nipun saa kentälle, mutta aika lailla kapoisella ringillä menee myös VPS. Joten kyllä mä sanoisin, että Ilves HJK, siinä on tällä hetkellä näyttää se kaksikko, mikä voisi olla aika kovillakin tämän kauden Veikkausliigassa. Ja kun ajatellaan, että viime vuoden mestari Marjanhamina menee Champions League-karsintoihin, HJK ja kukahan siellä on ollut viime vuonna toinen SJK vissiinkin, niin menee sitten taas Eurooppa-liigan karsintoihin, niin ei sielläkään helpot tiet suomalaisilla joukkueilla ole. Mutta katsotaan, kun kausi on pelattu, että miltä se runkosarja näyttää, kuka on sitten ollut se vahvin joukkue ja onko sitten vielä siellä kauden aikana tehty siirtoja ja miltä se, onko mitään yllätyksiä sitten tapahtunut. Eli palataan kauden lopussa taas asiaan. No niin, tervetuloa takaisin viimeistä kertaa tähän ensimmäiseen osaan. Jos et ole vielä painanut peukkua, painaa sitä nyt. Sillä nyt selviää, mikä joukkue on voittanut Veikkausliigan tällä vuodella. Mä en tiedä, onko se Marienhamina, kun tuossa lukee title holders. Täällä on playoffit Honga ja Turun kanssa kesken menossa. Ei oo. Marienhamina pitää pyttyä vielä, mutta Ilves. Ilves voittaa Veikkausliigan mestaruuden pisteen erolla 70 pinnaa. Marienhamina sitten kakkosena 69. SJK 3. 68, Lahti 4. 58, HJK vasta 5. Vaikka mä niin ajattelin, että ne on ihan kärkikamppailussa 53. Kemi Kings ja Inter, tai Kemi Kings tippuu suoraan 10 pisteellä, Inter Turku on karsimassa. VPS Kups, JJK, Rops, HJFK säilyy sarjassa, mutta Ilves ja Marienhamina ja SJK, aika selkeä kärki kolmikko, kahden pisteen ero, eli tiukkoja matseja on ollut. Jos mennään katsomaan vielä Ilveksen joukkuetta, tuliko sinne vielä joku siirtoja? No aika paljon jo, katsopas, kaksi lainapelaajaa, Lassi Lappalainen Udineesesta ja Markus Fors Brentfordista lainalla, eli suomalaisia kavereja. Cameron Rogge siirtyi sitten 18 000 eteenpäin, voi nostaa 22 500. Cameron Rogge tuli 8.3. lähti 23.7. Eli ihan hyvä diili toi Ilvekseltä. Sitten jos mennään katsotaan Marienhaminaa. Marienhaminahan ei ollut vielä siinä vaiheessa, kun kautta aloitettiin, niin mitenkään ihmeellisesti. No täällä on kumminkin Gustav Kjeltsen ja Jani Korhonen tullut lainalle. Mikael Jakobsenkin tullut Michelinista lainalle, eli ihan hyvä joukkue niillä on ollut sit kumminkin, ja noita on lähtenyt noita muita kavereita pois, mutta aika jännä. Pekka Velling, paras maalintekijä Ilveksellä 13, Jaru HIFKista 12, Omanga 12 HIFKista. Aika jännä, HIFKillä hyviä maalintekijöitä, kaksi kärki top kolmessa, ja silti HIFKi oli vasta kuudes. Velling, Saksman, Forsman, paras average rating, Petresku, Nissilä, Uimaniemi, parhaat tuolla syöttöpuolella. Eli Ilveksellä aika hyviä pelaajia monessa. Melkein kaikissa näissä on kärkipelaaja. Vellingi on ollut ihan selkeästi paras hyökkäjä pelaaja. Paljon se teki maaleja. 13 liigamaalia. Aika pienelle maalimäärällä kumminkin Veikkausliigan maalikuninkuus tuli. Mutta se Ilvekselle uran ensimmäinen Suomen mestaruus, Marienhamina toinen, SJK kolmas. Sitten jos katsotaan vähän näitä joukkueita, miten siellä Eurooppa-peleissä on mennyt. No ekalla Eurooppa-liigan qualifying roundilla sitten kumminkin HJK on mennyt jatkoon, vielä toisellakin mennyt jatkoon, voittanut. No joo, enpä ruppeakaan lausumaan nimeä. Kolmannella kierroksella sitten Sarajevo on tiputtanut. Ensin vieraissa hävinneet 1-0 ja kotona 2-2 ja 3-2 maaleen sieltä tiputtu. Ja Marienhaminahan oli sitten Tsemppärin karsinnoissa. Mites niillä siellä? 4-0 ja 3-2 Astanalle. Aika kylmää kyytiä ja ei sieltä sitten sen enempää kerrottavaa. Mikähän se kolmas joukkue oli? Olisiko se ollut SJK? Ja meillähän on tietysti Suomen Cupin mukaankin joku mukana siellä. Mä luulen, että se on Lahti. Jacky Elona. Kaksi
matsia suoraan 4-1 yhteismaalin tippuun SJK. Ja katsotaan se Lahti vielä. Mä muistelin, että Lahti oli myöskin Eurooppa-liigan karsinnoissa. Ei ollut. Suomen Cupin finaalissa ne oli ja voitti Kokkolan. KPV Kokkolan 1-0. Tai 1-1 peli aika rankkareilla voittivat. Aika kovaa Kokkola tehnyt duunia. Se varmaan muuten ykkösen joukkuetkin on aika paljon noita vanhoja veikkausliigapelaajia ostanut joukkueeseensa. Mikähän joukkue se olisi ollut sitten? No en tiedä, onko sit ollut, olisiko VPS, voisiko pitää paikkaansa? No VPS:hän se on ollut. Ne on tippunut kans ensimmäisellä karsintakierroksella kotona. Tai vieraassa 1-1 kotona hävinneet 2-1, joten ei sit sen enempää. 10. liigassa. Katsotaanpa sitten ykkönen. Jaro nousee suoraan veikkausliigaan. Honka. Kokkola jää kolmanneksi. Miten muuten Jaron siirtohistoria? Vaan 3 pelaajaa on tullut. Eli ei ainakaan Jaro nyt hirveästi ole sainailu, miltä näyttää Hongan siirtohistoria lähtöpuolella enempiä tuonne Veikkausliigan suuntaan niitä pelaajia. Näin mä ajattelinkin, että sieltä voisi olla. Mitä TPS:llä? Joo, kaksi pelaajaa ulos. Eli kyllä ne on vaan Veikkausliigan joukkueen ne pelaajat sitten jostain muualta kaivannut. Ja Ilves oli kaivannut pelaajansa parhaiten tällä ensimmäisellä kaudella. Ja sieltä tuloksena mestaruus. Aika lailla samoihin aikoihin kuin Tinke, jonka kanavan linkki löytyy tuota huutomerkistä, tekee myös muuten FM-sarjaa. On moni varmaan sen käynyt kurkkaamassa. Käykää tsekkaa Ilveksellä sieltä europelejä. Niin Ilves menee nyt europeleihin myös tässä simulaatiosarjassa, mitä jos Veikkausliigassa ei olisi pelaajia. Me palataan toisessa jaksossa asialle ja katsotaan vähän pidemmälle tätä simulaatiota, miten kehittyy valtasuhteet Veikkausliigassa toisen kauden jälkeen. Mutta paina peukkua, tykkää videosta, tilaa kanava, jos oot uusi, niin me palataan seuraavassa jaksossa asialle. Se on TCP taas täällä, kiitti seurasta, morjens!